Haluatko nähdä, miten taikatemppu täpläkortilla tehdään? Siis niin, että näytetään, että kortissa olisi 1, 4, 3 ja 6 täplää. Haluatko kuulla salaisuuden? Tätä ei saa sitten kertoa kellekään. Nimittäin korttiin pitää piirtää täpliä näin erikoisesti. Niin, että jos peittää tyhjän paikan ja sanoo, että täpliä on 6, niin silloin mielikuvitus täydentää 6 täplää korttiin. Tai toisinpäin, jos peittää 1 täplän, niin näyttää, että kortissa olisi vain 4 täplää. Toisella puolella on vain 2 täplää. Jos peitetään 1 täplä, niin näyttää siltä, että täpliä olisi vain 1. Ja jos peitetään tyhjä paikka, niin näyttää, että täpliä olisi 3. Pitää vain varoa, ettei tee liian montaa täplää, koska silloin voi olla vaikea näyttää tällä toisella puolella, että täpliä olisi 4. Tai toisinpäin, toisella puolella voi olla vaikea näyttää, että täpliä olisi 3. Kerran innostuin tekemään aivan liian monta täplää, ja silloin täpliä oli ainakin 8.